Niin, tota. Siis mitä, kortti ei käy? Kortti ei käy, mutta MobilePay käy. MobilePay käy? Kyllä. Me ollaan Kuopiossa ja meidän suunnitelmissa on nyt laittaa pystyyn Suomen korkein kisastudio. Nimittäin tuolla näkyy kaukana Hamassa. Niin on se Hamassa kaukaisuudessa. Mikä se on? Se on tulevaisuudessa. Okei. Okay. Tuolla tulevaisuudessa. Tuolla se näkyy. Puijon torni. Tän päivän kisakatsoma tulee ole 232 metrin korkeudessa merenpinnasta. Mutta totta kai, niin kuin kaikissa muissakin jaksoissa, seuraavaksi on aika pyöräyttää haastapyörä. Okei, nyt Jussi pyöräyttää meille pyörää. Just näin. Lähetään pyöräyttää, Masa. Ota kunnolla kiinni penkistä ja seuraa mukana. Ja sieltä tulee viitonen. Pitonen on jalkapallogolf. Jalkapallogolfi. Kyllä. Eli tähän oli siis suunnitelmassa sellainen, että mennään, etsitään frisbeegolfrata ja otetaan skaba keskenään, että kumpi on parempi, jalkapallo golfissa. Ennen haastetta ja ennen Puijolle ja kisastudion siirtymistä on kuitenkin aika ottaa pieni murkina ruokatauko, eli syödä, kyllä. Tuolla olisiko tuolla noita pelipaita? Näetkö? Ei vitsi, pitäisikö käydä? Hei, pelipaita koju. Joo, siis nimenomaan, kato. 20 pelipaita. Pelaaks Iniesta muuten enää? Eikä. Onks sulla hei Kroatian maajoukkueen pelipaitaa? Luka Modric. On. Oi. Katsotaan sitä Iniestan paitaa. L-koko. Joo, se on S-koko. Ai S-koko. Okei, okay. Iniesta oli pieni mies. Sovittaa jo sama. Ei, kyllähän toi menee sulle. Ai tää menee. Ei mun pääkään mahdu tästä reiästä läpi. Eikö mä oo? Ei todellakaan. Haluutsä Modric, jos mä otan Iniesta? Kyllä, no sulla on toi just tehty, toi on, joo, siis toi on tehty sulle. Joo. Okei, eli nyt tässä kävi niin, että susta tulikin kroatti. No musta tuli kaikkien käänteiden jälkeen, mutta sä haluaisit olla Espanja, mutta sä oot nyt tänään no, mutta toisaalta mä oon mieluummin Modric, kun ottaa Iniesta. Mitä? Ei se osannut pelata. Niin, tota. Niin siis mitä, kortti ei käy? Kortti ei käy, mutta MobilePay käy. MobilePay käy? Kyllä, MobilePay poja. Okei, mitä tää saat? Okei. Siinä se on. Luka Modric ja Andres Iniesta. Molemmat löysivät perille ja siellä se on. Siellä se on. Tuolla. Ylhäällä tulee olemaan kisastudio tänä iltana. Mitä sä oot mieltä, hei? Käydään katsoa vähän, että mitäs me sinne keksitään. Kunnon vanha kunnon peiliselfie. Oikeasti. Milloin sinä olet viimeksi käynyt Puijon torissa? Vuosi sitten kesällä. Okei. Kiitos. Wow. Jumalista. Hei. Tässä tää vähän niin kun... Tää on muuten, en sano vielä mitä tää on, mutta kyllä musta tuntuu, että tänne me saadaan tänään erittäin... Ehkä mä laitan screenin johonkin, mutta onko täällä pistorassioita? Pistorassia tois tietenkin. Tässä on pistorassia. Okei, eli tossa on pistorassia, niin sittenhän meidän screeni voisi tulla esim. Tohon. Meillä on täällä hississä television. Muutama tuoli. Just mahoitteen. Just mahoitteen, mutta hei. On muuten tulossa aika makea kisastudio, täytyy sanoa, vai mitä? Miten makea on tulossa? No, makea. Ennen, meillä tässä vielä pari tuntia aikaa. Mennään pelaamaan vähän jalkapallogolfia. Pesen sulle lattia siinä. Ja sen jälkeen haetaan tänne vähän kisastudioa, koristeita ja muuta vastaavia. Niin tehdään tästä oikeesti siisti setti. Nimenomaan. Eihän ole edes jatkossa enää. Frisbeegolfrata löydetty, ollaan Puijon metässä. Tässä on aloituskriini. Säännöt. Säännöt on yksinkertaiset. Eli pelataan ihan niin kuin frisbeegolf säännöillä, mutta vaan sillä tavalla, että meillä on nyt frisbeegolfin tilalla jalkapallo. Jaloilla potkitaan palloa ja kumpi saa pallon vähemmillä kosketuksilla tuohon koriin, niin on voittaja. Ja voittajalle on luvassa suuri kunnia.
Okei, suuri kunnia. Hei, mennään suurella kunnialla. Sä aloitat? Mä aloitan. Okei, ottaa... Okei. Jussi Modrić vastaan Matti Iniesta. Mun motto on se, että jos ei ole taitoa, niin sitten mennään voimalla. Eikö okei. Niin? Okei. Mitä jos sun kohdalla, kun ei ole kumpaakaan? No sit mennään tsäkällä. Oh, ja se meni muuten... Se oli potku. Nyt on käytetty 2 kosketusta palloa. Mun tavoite, ihan niinku nöyränä miehenä, niin tästä sisään. Mitä? Ok, ei mitään. Jos kun menet tonne korin viereen, kun se pallo tulee tänne koriin. Sä olisit saanut myös kohottaa tota. Okei. Tästä näin. Mä oon hirveen liukkaa, että nää mun lenkkari kärjet tietysti. Onko varovainen lähestyminen? Ei. Okei. Me ollaan taas vielä, kun peli alkaa teistä tuolla ylhäällä, niin Mut sitten kun sä tuut kehiin, mä en edes halua oikeesti ajatella sitä masaa. Tosta mä oon Oi. Yritysnumero. Mikä se ois? 12. Okei. Tosta mä oon. Come on! Siinä. 27. yritys toden sanoo, niin kuin tää vanha suomalainen sananlaskukin sanoo. Hyvä Jussi Modrić! Come on! Modrić! Riittääks meillä oikeesti edes tässä niinku episodissa muuten niinku tila näihin kaikkiin mun yrityksiin? Riittääkö? Matti Iniesta, oletko valmis? Matti Iniesta valmiina ja tästä lähtee mun avauspotku. Joo, paarilla mennään. Kato nyt missä se on. Täältä ois mennä aika saman paikkaan. se on muuten prikulla ja sama meistä, mutta mä vedin sen vähän niin samalle kierteelle vielä sinne. Äijä yritti teilaa, mutta mä en niin näe tätä lopputulosta. Kattokaa tää uusinta. Kuin läheltä se meni teitä ja mua. Oho. Joo. Mä luulin, että sä oot oikeesti pelannut futista joskus. Okei. Matti Iniesta. Hei. Kultainen 6. kosketus ja päästään aika lähelle. Tilanne on se, että mulla on 6 kosketusta käytetty ja enää 20 jäljellä, jotta mä voitan Jussi. Shut the fuck up. Mitenhän mä pärjään? Hei, mä oikeesti hain hienoa. Siitä se johtuu, että mulla on 20 enemmän. Yhdeksäs kosketus. Anna pala. Mikä? Pysähy. Mikä tuo oli? Numero 10. 11. Yritys numero 11. Otetaan sama. Okei. Anna pala vaan. Lajin keksijänä niin... Sä keksit tän lajin. Hei, tässä voltti niinku Tampereelle. Teet takaperin voltti ja potkaset sisään. Okei, hei. Mä manaan sen, et se ei mene sinne. Mä manaan. Oi! Potkulla... Potkulla 18. Potkulla 18. Helppoa. Hei, näin helppoa se on kuin osaa. No hei. Arvaa meiks mä opettaa niinku vaikka shakkia. Sä kuvaat vaan ottaa tällä hetkellä. Hei, rangaistuksena sä joudut kävelee puijon raput ylös. Et sä mennä hissillä. Mitä? Matti, tässä on konkreettisesti sun äskeinen suoritus. Hehehehe.
portaat Puijon torni ylös. Ei muuta kuin tsemppiä matkaa. Nähdään ylhäällä sitten. Täällä on vielä toinenkin ovi. Hei, jotta kaikki uskoo, että mä menen oikeasti nää, niin pitäisikö ottaa tää messiin. Ja te voitte katsoa, te voitte laskea mun kans. Ei helvetti. Heippa. Okei, kumpi on ensin ylhäällä? Masa. Meillä on täällä nyt kisaamassa tosta äsken Puijon tornin alhaalta löydetty, oliko nimi Pasi? Pertti. Pasi. Pasi? Joo. Pasi. Ja lempinimi Pera. Kyllä. Okei. Okay. Elikkä lempinimi Pera ja sä oot ilmeisesti kova futistietäjä. Kova. Ehkä, no täällä mä oon johtava futistietäjä. Mitä seuraatko, että Joel Pohjanpalo edustaa? Leverkusen. Union Berlin. Ei, varmasti pelaa Leverkusenissa. Kuka on EM-kisajoukkueen vanhin pelaaja? Team Spar. Oikein. Kenellä Suomen EM-kisajoukkueesta on eniten maaotteluita? Lukas Radetski. Ai, olisit kuunnellut sitä koripallomiestä. Teemu Pukki. Pukki. Minä vuonna Jari Litmanen lopetti ammattilaisuransa? 2014. Ei ole vielä lopettanut virallisesti. Niin, väärin. Missä joukkueessa Rasmus Schüller teki Veikkausliigan debyytin? Hongassa. Onka oikein. Minä vuonna Jari Litmanen voitti Mestareiden liigan? 2008. 1995. Minä vuonna KuPS on perustettu? 1929. 1923. Tuosta ei nyt tietä kuopiolaisia. Kuka valmensi KuPSin mestaruuteen vuonna 2019? Jani Honkavaara. Oikein. Aika. Me haastettiin tämän sarjan aikana kisaisännät Suomi Futis Tietovisaan ja nyt on aika paljastaa voittaja. Olkaa hyvä! Puijo Tower since 1963. Just näin. Syntynyt saman vuonna kuin mun faija. Hei, tosiaan, me ollaan Puijolla, Kuopiossa. Ollaan 232 metrin korkeudessa, eikö niin Matti? Kyllä. Just näin. Nyt te näette meidän kisastudion. Se on tässä teidän vieressä. Näytä nyt Matti. Hei. Ja täällä meidän kisastudion karvasin kaveri Alma. Moi. Karvasin kaveri Aatun jälkeen. No niin. Tällaiset näkymät on meidän kisakatsomusta. Voisi sanoa, että ei yhtään huonommat. Täällä on vieraatkin saapunut. Ei, aika huono. Tää oli huono Aalto, mitä mä oon koskaan nähnyt. Hei! Erto on parasta olla itsessä. Mut voidaan Jussilla on tänään syntymäpäivät, niinku virallinen syntymäpäivä. Paljon onnea vaan. Paljon onnea vaan, paljon onnea Jussi, paljon onnea vaan. Ei sun olisi tarvinnut oikeasti järkeä tämmösiä yllätys. No, mä halusin järkeä. Me ollaan tän kisastudiosarjan aikana tehty erinäisiä ostoksia Mobile Payleen. Mä ostin ensimmäisessä jaksossa meille bussiliput. Jussi osti 12H-futista jaksossa meille sporttieväitä. Sporttijuomaa, proteiinipatukan nappulakengät. Ja me ollaan näitä kuluja varten luotu Wieser-ryhmä. Ottakahan Wieser haltuun, se löytyy kaikista sovelluskaupoista, se on täysin maksuton sovellus ja se jeesaa erittäin paljon teidän elämää. Kyllä. Ja Wieser toimii siis sillä tavalla, että sinne luodaan ryhmä, jonka jälkeen kaikki ryhmän jäsenet pystyy lisäilemään sinne ryhmään kuluja, jonka jälkeen Wieser laskee nämä kulut yhteen ja loppujen lopuksi kaikki pystyy suorittamaan maksun erittäin nopeasti ja kätevästi Mobile Payllä. Kisastudioryhmä. Siellä on kuluja yhteensä 202. Mä olen tällä hetkellä velkaa
19,70 €. Täällä näkyy näitä kuluja. Bussiliput 5,60, rekvisiitat, mitä ostin tänne Puijolle. Jussi on ostanut 91 € tonne noita. Ja loppujen lopuksi näitä kaikki kulut. Olen velkaa. Täältä pystyy maksamaan. Maksa osuutesi MobilePaylle. Siitä painetaan, jonka jälkeen tää siirtyy. Ja siitä pystyy lähetä rahaa. Ja mä maksan nyt Jussille velat maksettu. Sä et ole enää velkaa mulle. Hyvä Matti, kiitos. Jälkistudiossa meidän vieraana Pasi V. Lehtola. Pasi, Kroatia ja Espanjan nähty. Mitä jäi nippelistä mieleen? No, mä siitä en voi sanoa, että mitä jäi mieleen, kun mä en tiedä, kumpi meni jatkoon. Päällimmäisenä on suunnaton harmitus siitä pohjanpalon 1-0 maalista Venäjää vastaan, mikä oli sen 2,5 senttiä paitsi. Että mä olisin ihan hyvin voitu olla pelaamassa näitä jatkopelejä. Niin, et sulla vieläkin se siellä kummittelee? Se kummittelee edelleen. Eikö mitään jäänyt mieleen tästä ottelusta? No pohjanpalon, se paitsi jo. Niin. Se maali. Joo. Se kaivertaa vieläkin. Kummittelee edelleen. Kaivertaa vieläkin. Kiitos Pasi V. Lehtola. Kiitos. Näin kuviin, näin tunnelmiin. Kyllä, juuri näin. Moi. 4 jaksoa takana. Ensimmäisessä jaksossa oltiin Espoossa Jami ja Ramin luona. Siellä Jussi joutui viuhahtaa. Kisoissa! Mitä Jussi sulla on niin kuin ollut jotenkin sykähdyttävä? Mikä on jäänyt eniten mieleen? Kyllä mulle ensimmäisenä jäi mieleen, kun me oltiin ihan ensimmäistä jaksoa tekemässä nimenomaan siellä Espoossa Rami ja Jamin kanssa, niin se Suomen ensimmäinen EM-historian maali. Mm. Et se lataus, mikä purkautui siellä silloin siinä studiossa, niin olihan se jotain ihan älytöntä. Se on kyllä jäänyt ehdottomasti mieleen. Toki 12H futista se haaste oli ihan sairas. Tartin futista, jep! Ja Töölölahen studio jotenkin muuten vaan niinku siisti. Tällä hetkellä tilanne on se, että ensimmäinen jakso johtaa, sillä on reilusti yli 1000 tykkäystä. Muilla jaksoilla on kanssa joku 700 tykkäystä. Kaikki on vielä auki. Tää oli nyt tässä. Muista, että sulla on tosiaan vieläkin aikaa, siis 8.7. asti äänestää ja vaikuttaa siihen, että kuka näistä kolmesta kisastudiosta ja kisastudion isännistä voittaa pääpalkinnon, eli 1000 € MobilePaylle. Kiitos kaikille teille katsojille ja kiitos myös erittäin paljon kaikille kisastudion isännille ja kisastudioille ja kaikille vieraille, ketä siellä on ollut. Ja tää on ollut huikea matka. Tää on ollut huikea matka meille. Tää on ollut huikea matka. Oli Suomen maajoukkoille huikea matka. Hienot EM-kisat. Tosiaan. Erittäin hienot kisat. Kisathan vielä jatkuu ja pakko vielä sanoa iso kiitos meidän ja tämän koko sarjan yhteistyökumppanille MobilePaylle, jota ilman tätä sarjaa ei varmasti olisi tapahtunut. Ehkä me nähdään vielä jossain toisessa tuotantokaudessa, mene ja tiedä, mutta Kuopio kiittää, Puijantorni kiittää. Kiitos myös Puijantorille tästä jaksosta, päästiin tänne kuvaan. Ei muuta kuin hyvää kesää sinne ja pysykää terveenä. Nähdään.